Sakot taas. Nyt katsotaan, lähteekö tää käyntiin. Kyllä, se on Mikko. Mä myin mun omaisuuden, ostin asuntoauton ja lähdin Eurooppaan surffaa, skeittaa, snoukkaa, tubettaa ja erittäin tärkeänä tavoitteena myös oppia puhua ranskaa. Nyt mä oon Ranskan Alpeilla, Val Thorancessa. Mä sain täältä duunia ja ihan yllättäen ja pyytämättä mun työnantaja antoi mulle käyttöön asunnon 2 viikoksi. Ja nyt luksuselämä yksiössä on ohi ja on aika muuttaa takas asuntoautoon. Bonjour! Oui, c'est le mien. Est-ce que vous êtes là dans l'appartement? Votre véhicule, il faut bien que vous le mettiez sur le parking. C'est bon ici, à mon avis aussi. Ah, bon, en attendant, bon courage. Merci, merci. Bonne journée. Sakot taas. Tai siis ei varsinaisesti sakot, vaan tää on vaan huomautus ja varoitus, että siirrä autos tai se siirretään sun puolesta. Mikä on tosi ystävällistä, että ensin varoitetaan ja sit vasta sakotetaan. Arvostan, tosi solidaarista. Tuossa ystävällinen ranskalainen herrasmies kertoo, että ihan hyvin sun autos voi olla tässä, koska sulla on asunto tossa, että ihan niinku saat pitää autoa, mutta vähän toisaalta ristiriitaista tietoa, että jos poliisi sanoo, että auto pitää siirtää ja naapuri sanoo, että ei täydy siirtää, niin ketä tässä nyt sit uskoo? Kai se olisi paras siirtää. Kokeillaan ottaa hyvä thumbnaili. Noi pikkukuvat on aina semmonen juttu, minkä mä unohdan ihan tyystin videoa tehdessä. Nyt mä muistin sen, joten koitetaan ottaa. Tää tulee itse siihen viime viikkoisen videoon, minkä te olette nähnyt jo, mutta ihan sama. Nyt otetaan. Tämmönen Mersun logo näkyy. Käsi-ilmaa. En tiedä, saako tästä mitenkään hyvää. Jos sais ton lumilaadan jotenkin tollain. Et sais ton auton kanssa jotenkin näkyy tosta kuvasta tosi. Tää oma feissi. Ja sit joku käsimerkki. Koitetaan toisen linssillä. Paljon on vielä parantamista, mutta nyt voidaan hyvällä omalla tunnolla siirtää auto. Nyt katsotaan, lähteekö tää käyntiin. Mä tiedän nimittäin, että akussa on virtaa, mutta melkein kuin palmun alta. Vähän yskähti, mutta kyllä Mersu. Mersumies on mersumies. Nyt mä tulin tällaiselle Flot Bleu-alueelle. Tää on ranskalainen firma, joka pyörittää tämmösiä, miten nyt kuvailis, asuntoautoille tarkoitettuja parkkipaikkoja. Täällä on kaikki fasiliteetit, mutta ei kuitenkaan mitään henkilökuntaa. Kaikki toimii poleteilla. Yksi poletti maksaa 2 € ja sillä saa 4 tuntia sähköä tai vesipisteen käyttöönsä 80 minuutiksi. Tässä oleminen maksaa 11 € vuorokausi. Ja mun pitää olla tässä nyt noin viikko, sit mä pääsen siirtyä oikealle leirintäalueelle, joka on halvempi ja paljon parempi, mutta se ei ole vielä auki. Mä haluan jakaa teidän kanssa yhden jutun, joka on inspiroinut mua viime aikoina tosi paljon. Nimittäin, tässä paikassa ei ole mitään kuvauksellista. Ja sen takia mä aion kuvaa sitä erityisen tarkasti. Okei, mä selitän. Yksi kanadalainen, tosi suosittu tubettaja Peter McKinnon I have a challenge for you today. heitti hiljattain ilmoille kuvituskuvahaasteen. Today, we're doing the B-roll challenge. Sen haasteen ajatus on, että valitaan yksi paikka, joka on vähän tylsä ja mielenkiinnoton, kuten parkkis, ja pyritään kuvaamaan siitä noin 30 sekunnin kokonaisuus mahdollisimman hyvän näköistä kuvituskuvaa. Eli poimitaan ne vähänkin esteettisemmät yksityiskohdat, kuvataan ne läheltä ja kaukaa, pannaan jotain hyvää musaa taustalle ja
koitetaan tehdä siitä magea. Ja tää on kaikille videokuvaajille tosi hyvä haaste, koska se pakottaa tarkastelee ympäristöä ihan uudella tavalla ja myös kehittymään kuvaajana. Suoraan sanottuna mua jännittää, koska tää paikka on aivan susiruma. Jopa tää lumi täällä on enemmän tai vähemmän epäviehättävää. Okei joo, toki meillä on Alpit, mutta no joo, ne nyt on siellä. Mut hei, pannaan jotain hyvää musaa ja aletaan kuvaa. No, siitä tuli nyt semmonen. Tuli paha harjoiteltua kuvaamista. Mutta toi on kyllä semmonen, mitä pitää taas rupea harrastaa enemmän, että valitsee jonkun tosi tylsän aiheen ja koittaa kuvaa se mielenkiintoisella tavalla. Kerran mä muun muassa kuvasin tosi huolellisesti sen, kun mä pesin mun pyykit. Ja mun mielestä se pieni 30 sekunnin klippi on varmaan magein juttu, mitä mä oon koskaan kuvannut. Ja edelleen, kun mä tapaan uusia ihmisiä ja jos tulee puheeksi, että joo mä teen YouTube-videoita, niin aina mä sanon, että kannattaa katsoa se video, missä mä pesen mun pyykit. Et se on niistä paras. No nyt meidän on kyllä pakko katsoa se klippi. Next up, a chore I've been wanting to do for the longest time. Okei, semmonen. Mennään muihin aiheisiin. Moni on kysynyt, että mitä mä teen täällä työkseni, ja lyhyesti sanottuna mä oon patonkipetteri. Eli pidemmin sanottuna mä kuljetan aamuisin patonkeja ja leipomotuotteita ihmisten oville. Jengi voi siis tilaa leivät ja croissantit aamuksi kotiin kuljetettuna. Patongit putkahtaa sinne oville jo ennen aamukasia, joten varsinkin jos asiakkaita on paljon, niin se tarkoittaa sitä, että mun duunit alkaa 5. Eli herätykset on aika aikaisia. Sen lisäksi mä teen parina iltana viikossa ovelta ovelle myyntiä, jossa mä markkinoin tätä meidän palvelua. Ja no, ovelta ovelle myynti ei ole ihan mun lempi, mutta se on yllättävän kivaa kuitenkin ja siinä tulee hyvin sparrattua ranskan kieltä. Ja mä oon tehnyt kyllä myyntihommia aikaisemminkin, että mä tiedän miten se homma toimii. Ja toistaiseksi tää patonkien myynti ovelta ovelle on ollut ihan jees ja se on vaan parina iltana viikossa ja vaan pari tuntia aina kerrallaan, niin se kyllä menee. Mutta paras juttu on kuitenkin se, että yleensä duunit on aamukasilta jo tehty ja sit on koko päivä aikaa tehdä ihan mitä vaan. Esimerkiksi snoukkaa, josta muuten puheen ollen nyt voitais mennä. Mä oon jotain pientä kuvailu jo GoProlla ja kännykällä, mutta nyt on eka kerta, kun mä otan järkkäri rinteeseen. Ja siinä ei muuten olisi mitään järkeä, mutta mun frendi Rea on tulos kans. Me tutustuttiin kesällä Biarritzissa Ranskan opiskelu- ja surffauksen merkeissä. Ja Rea osaa snoukkaa. Silloin sponsorit ja kaikki. Pistäkää muuten suomitekstit päälle tosta alhaalta. Rea nimittäin ei puhu suomea. Mut nyt mennään. Täällä on sitä paitsi vielä niin moni hissi kiinni, että mä joudun liftaan rinteeseen. You know, if you smile behind the bath, even if you can't see the smile, you still see the style. So that's the secret, man. Always smile, always smile.
see it at the moment. I have an idea. Wow. Hitto, et pelotti laskee järkkärinkaan, mut wow mitä matskuu. Ja huikea juttu, että mä oon tutustunut Reaan, koska jos mä kuvailisin vaan itteeni GoProlla, niin se viihdearvo olisi ihan erilainen. Meillä on nyt tavoitteena, että otettaisiin ainakin kerran viikossa kunnon kuvaussessiot, koska me saatais mun kanavalle matskua ja myös paljon lisäarvoa Rean sponssille. Mut hei, te olette lähettänyt paljon kommentteja. Katsotaan vähän. Ensinnäkin tämä päätös, että mä aloin tekee videoita suomeksi, on saanut lähes yksinomaan positiivista palautetta, kiitos siitä. Sieltä taisi yksi suomalainen olla, joka sanoi, että englanniksi oli parempi. Mutta katsotaan. Emeli Hiltunen on kommentoinut, että mukavaa, että oot taas kunnossa ja uutta videoa tulee. Kaikki videos on tainnut ajan saatossa tulla itellä katsottua. Toivottavasti uudella linjauksella kanava ottaa nyt tuulta purjeisiin. Hei, kiitos Emeli kivasta kommentista. Mahtavaa, että olet kattonut kaikki jaksot ja tuotantokaudet. Ja nyt kanava on ottanut ihan uutta tuulta purjeisiin jo senkin takia, että mä oon super inspiroitunut tekemään nyt suomeksi. Nyt vihdoinkin mä saan sen ihan oikein autenttisen itseni täysillä päin linssiin. Ja myös se inspiroi, että mä julkaisen videon vaan kerran viikossa, mutta julkaisen kuitenkin. Mulla on aikaisemmin aina ollut ajatus, että niitä pitää tehdä enemmän, 2 tai 3 kertaa viikossa vähintään, mutta mä menen semmosesta tahdista itse vähän tukkoon. Nyt tää Ludelrytmillä kerkee paljon paremmin miettiä ja kuvaa ja tekee kaikkea mageeta. Kiva olla taas tubessa. Otetaan hei tähän loppuun vielä muutama klippi Rinteestä, kaikki pahimmat kaatumiset ja sekoilut. Mut sitä ennen tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, paina tykkäystä, vaikka et olisi tykännyt yhtään. Ja kannattaa jättää kommentti, mulla on ollut tapana vastaan melkein kaikkiin. Nähdään taas keskiviikkona. Järkkärillä selfie Rintees! Tyhmi juttu mitä mä oon koskaan tehnyt! Woohoo! But I try to jump here on the side. You ready? No, doing that part, I did it with one binding, and with the camera, it was bit above my level. Ambition. I don't think you'll do it with one. Tää on niin vaikeet järkkärinkaan. Toivottavasti tää on se arvos, toivottavasti tästä tulee hyvää matskua. Niin älytöntä säätöä. Can't fucking believe it happened. What happened actually? The mogul. Do you still have power to do it once? I know. But there's no choice, man. But there's no choice.